Voisimme avata vaikka postitoimiston. Ever heard? Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luola pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Sillä oli onnea. Emuli näyttää liian onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luola pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Sillä oli onnea. Emuli näyttää liian onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luola pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Sillä oli onnea. Emuli näyttää liian onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luola pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Sillä oli onnea. Emuli näyttää liian onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luola pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Sillä oli onnea.